Taustapeili Markus Turunen. Kymenlaaksossa, Ahviossa, sijaitsee Hakalan perunatila. Pieni ja kiemurteleva tie vie perille paikkaan, jossa tuotetaan suomalaista ruokaa. Aivan tilan vieressä virtaa rauhallisena ja tummana Kymijoki. Harmaana päivänä auton ikkunasta näkyy väliin peltoa ja välin metsää. Mutta siellä, missä idän ja lännen tiet kohtaavat, on ollut tila jo 11 sukupolven ajan. Tapaan isännän pellon reunassa ja puhe perunasta voi alkaa. Tämä on mun mielestä ollut periaatteessa aika hyvä kesä. Että alkukeväässä oli se kuiva jakso, mikä osittain täällä etelässä rajoitti varmaan perunan satoa. Mutta lämpö ja sateet on ollut aika ihanteellisia. Ei ollut liian kuivaa sitä. Ei ollut mun mielestä liian kuivaa. Ja sitten varsinkin tämä syyspuolen sadonkorjuuilma, niin tämähän on poikkeavan hyvä ollut. Eihän tällaista ole ollut aikoihin, ainakaan moneen vuoteen. Et nythän on ollut märkiä syksyjä ja tämä on hyvä. Minkälaista perunaa tällaisen kesän sitten tulee? Nythän tulee hyvää perunaa. Ainoa, mikä tavallaan on nyt kuivuudesta johtuen, niin saattaa tulla, että nosto on se kriittisin vaihe. Niin kuin se yleensä perunan viljelyssä on käytännössä onkin, että maa on kuivaa. Eli se ei tavallaan, maa ei suojaa sitä nostovaiheessa perunaa. Että. Joo, mitä siinä voisi tapahtua? No kaikkein korkein kuiva-ainepitoisissa jauhosemmissa perunoissa saattaa tulla mustelmia perunaa. Eli peruna vaurioituu nostovaiheessa? Joo, se on se isoin pelko. Joo, et olisiko silloin hyvä olla vähän kosteita? Just, joo. Mutta mun mielestä syksyllä niitä sateita ei kannata toivoa. Usein kun ne hanat aukeaa, niin sit tulee. Niin, no nyt tässä just vähän satelee. Me ollaan täällä Hakalan perunan tiloilla Lasse Hakalan kanssa. Tuossa on pari traktoria ja tuotantotiloja sitten ja peltoa ja sitten näitä perunalaatikoita, isot kasat mitäs tässä oli? Tässä oli varhaisperunaa. Joo, tämä on varhaisperunaa. Se on nyt kesäkuusta asti sitä nostettu ja myyty sitten tavallaan heinäkuun aikana. Ja nyt tässä on tämä saneerauskasvi ja toisen puolella on tuo raaheinä. No, mitä se saneerauskasvi tarkoittaa? No se periaatehan on se, että siellä on enemmän niin kuin tehdään paksua juurta alaspäin. Ja pinnalla oleva kasvusto on vähän hennompi, että se pyrkii niin kuin murentaa sitä maata. Eli se parantaa sen maan ominaisuuksia sitten taas seuraavalle kerralle. Et siinä ei ole niin kuin tavoite kasvattaa isoa vihermassaa niin kuin maan päälle, vaan enemmänkin saneerata sitä maata. Mutta nämä lähipellot, mitä tässä nyt on ja mitä näkyy, niin näissä on siis ollut sitä uutta perunaa. Joo, varhaisperuna. Joo, ja se istutetaan huhti ennen vappua. Joo. Ja sitten nosto yleensä alkaa niin kuin viikko puolitoista ennen juhannusta ja sittenhän se jatkuu syksyyn asti. Joo. Istutusjärjestyksessä mennään. Nämä on ollut Harsonalla kaikki, että nämä yleensä on heinäkuun alkuun nostettu. Mitäs muuta perunaa sulla on kuin uutta perunaa? No sitten tulee kesälajikkeet on vähän omansa vielä ja sitten tulee talvilajikkeet, että ne sitten varmaan tämän viikon aikana aletaan vasta nostaa varastoon. Kesä- ja talvilajikkeita. Niin tai talvilajikkeet nostetaan varastoon kautta. Kesäperunat on semmosia, mitä tässä kesällä myydään, mitä sitten pyritään siihen, että saadaan suoraan pellolta kauppaa. Kauan se muuten sulle menee, osaat saa arvioida, ennen kuin se nostetaan tosta ja ennen kuin se on sitten lautasella? Niin kaupan päässä. Niin. No siinähän on 3 viikkoa on se myyntiaika, mutta kaupan päähän vaatii pari päivää, että kyllä mä luulen, että se 3-4 päivää menee. Joo. Kyllä se kaupan pääaika kiertää, ei kauppa pidä mitään isoja varastoja, keskusliike ei pidä ollenkaan, että ne tilaa ostojen mukaan tai tilausten mukaan ja kauppa aika tarkkaan tietää sen, että ne loppuviikon päivät on niitä kauppapäiviä. Ja miten sitten se talviperuna siis? Miten sä sanot, että se menee joku säilytyksen kautta sitten? Joo, ne nostetaan näihin laatikoihin nyt tässä. Aletaan tällä viikolla varmaan nostaa ja syyskuun aikana saadaan perunat ylös, jos on näin hyvää, loistavaa keliä. Ja se varastoidaan, siellä on ilmastointilaitteet ja jäähdytyslaitteet ja aluksi pyritään siihen, että pidetään siellä vähän niin kuin lämpöisempää ilmaa. Eli ei pyritä jäähdyttää, vaan pidetään se 10 asteen, 15 asteen välissä. Nyt mikä on tavallaan ulkoilma, että ne kolhut ja tämmöiset nostosta tulleet jäljet, niin ne niin kuin sitten
ikään kuin se iho kasvaa umpeen. Ai. Ja sitten vasta kun alkaa ilma viilenee, sanotaan marraskuussa tai lokakuun loppupuoleen, sitä aletaan jäähdyttää hiljaa sitä. Mennään alaspäin sinne 4-3 asteeseen. Ja idea on siinä se, että se peruna säilyy sit mahdollisimman hyvänä. Niin. Peruna se tuottaa lämpöä, se hengittää ja jos ei se saa kylmää, niin se alkaa pehmenemään. Mitkä tekijät vaikuttaa siihen, miltä peruna maistuu? Kyllä ne on ne ravinteet mitä on maassa. Joo. Että jossain varhaisperunassahan on se, että kun se pitää olla aikainen, niin se pitää tuottaa aikaa. Se maan pitää olla sellaista, että se johtaa lämpöön nopeasti, eli hiekkaa. Ja se jäisi syksyllä kuivaksi ja se keväällä kuivuisi nopeasti ja se ei routisi. Se on varhaisperunassa, on se niin kuin tavallaan, siitä tulee sitten se hyvä maku, kun se on nopeata ja se maa on niin kuin tämä oikeata, tässä näin, missä me nyt oltiin, niin. Kun tässä oli tätä varhaisperunaa ollut. Joo. Mutta sitten talviperunassa on taas se, että maassa kun paljon siellä on kalsiumia ja fosforia ja kallia, niin siitä mun mielestä tulee se perunan maku. Että semmoinen kuiva hiekka, niin se ei ole välttämättä se paras perunamaa. Joskus raskaampi pelto, jos on otolliset olosuhteet, niin saattaa tuottaa niin kuin sen parhaan perunan. Eri peruna, eri pellolta, vaikka sama lajike on eri maku. Niinhän se on. Onhan se totta, joo. Että helpostihan voi käydä niin, että joku peruna, mikä vaatii esimerkiksi hyvin vähän typpeä, niin se Nikola on aika tyypillinen. Että siellä niin kuin lannoitetaan liian reilulla typpellä ja silloin perunasta tulee vetistä. Ja sitten tietysti taas joku peruna kestää typpeä enemmän. Mutta sehän on niin kuin viljelijät yleensä, niin kuin ammattiviljelijät tietää nämä, mutta tonttihommassahan voi käydä se, kun on tavallaan se käsi on se mittari, niin siihen voi mennä vaikka 10-kertainen määrä, koska se pilkkuvirhe käy siinä laskutoimituksessa jo. Että. Joo. Joo, mutta siis tässäkin kun on varhaisperunaa, tie erottaa sen, on jo tietysti samaa maaperää, mutta että samasta siemenestä saman lajin perunaa kasvaa 2 kilometrin väleillä, niin maku on eri. Joo, se on mahdollista. Se on ihan mahdollista, jos maaperä on eri ja tietysti viljelytekniikka vaikuttaa siihen. Että. No viljelytekniikka vaikuttaa sille, että jos on joku esimerkiksi myöhäisempi lajike, niin semmoinen on hyvä idättää, siihen ehtii tulee enemmän kuiva-ainepitoisuutta, eli tällaista tärkkelysjauhoisuutta. Että jos ei peruna tavallaan ehdi tulentuu syksyn aikana, että se niin kuin vilja tulentuu. Peruna on sama, että se pitää kellastua varret, että se kali ehtii menee ja maku ehtii menee siihen perunaan. Se menee siinä loppuvaiheessa vasta perunaan. Jos se on tavallaan raakaa siinä vaiheessa, kun se aletaan nostaa, niin se maku on erilainen. Onko se niin kuin viljelijän hyppysissä se systeemi, että sulla on niin tavallaan perstuntuma siitä? Että on viljelijä, ja eikö kaikki sano mökkiläisetkin, että heillä on paras peruna, jotka viljelee siellä jossain potikossa. Se oma peruna on aina parasta. On. Minkälaista tämä on tämä maaperä täällä Ahviossa? Tämä hiekka nyt, missä me just ollaan, vaan tässä on vähän kovempi paikka, tässä on koneita seissyt. Niin. Mutta jos katsoo tuosta tien toiselta puolelta, niin tämähän on periaatteessa, se on semmoinen pari metriä hiekkaa. Sitten siellä voi tulla jonkunlainen vähän niin kuin raskaampi kerros välissä, mutta tämähän on periaatteessa, me ollaan niin kuin pikku salpausselkää. Tämähän on, niin kuin, tässä on aika paljon hiekkaharjuja ja tämä on lämpötilalta aika edullinen paikka justiin niin kuin varhaisperuna ajatellaan, että jos tästä katsoo jo, niin tämä on niin kuin erilaista. Tässä nähdään, että tämä tekee, tämä raheina tekee tämän, tästä tekee paljon tätä juurimassaa mutta se on tällaista hentoa ja sitten se tekee humusta. Tekee humusta sitten, että toinen tekee syvemmän ja paksumman sen juuren, että tämä tekee ihan tähän pintaan, että nämä lähtee ihan käsin tästä. Niin siis tämä on tämä maaperä täällä päin, täällä Ahviossa päin. Ei, no Ahviossa on jonkun verran, mutta tässä meidän kohdalla on tämä on raivattu joskus 80-luvulla. Tämä on ollut metsää tässä. Tässä oli vaan pienpeltolohkoja. Mutta just tässä, kun sanotaan Kymijoen rannalla, niin tässä on hiekkamaita. Mutta pääasiassa tällä alueella on savimaita. Että. Niin, että tämä on niinku hyvää perunanviljelymaa. Joo, tämä joenrantapuoli on hyvä ja sitten täällä on jonkun verran multamaita, missä viljellään talviperunaa. Se toisaalta se on hyvää talviperunamaata, mutta sitten märkinä syksyinä, niin kuin nyt on ollut, niin sitten ne on helposti semmoista pehmeätä suota.
Taustapeili. Tää on sukutila. Me ollaan 11 polvi. Tää on mun äidin kotitila. Lapsilla ei ole mitään paineita siitä kuka jatkaa. Se on niiden murheita sitten. Mutta äidin kotitila ja sitten mun isä tuli tänne vävyksi Hartolasta, Itä-Hämeestä ja ne alkoi sitten pitää karjatilaa ja pikkuhiljaa ne alkoi siirtyä sitten erikoiskasviin viljelyyn. Tuossa oli Vaaruusin Eines-tehdas oli Kotkassa ja ne viljeli kurpitsaa ja punajuurta ja silloin oli sokerijuurikastehdas vielä Kotkassa. Mutta pikkuhiljaa perunoiden pariin sitten siirryttiin ja 69 rakennettiin ensimmäinen varasto perunalle ja sitten pikkuhiljaa kouluihin toimitettiin aluksi ja sitten mä oon nyt 20 vuotta pyörittänyt Jaanan kanssa tätä perunaa tällä paikkakunnalla. Sä oot nuori mies vielä. Sulla on vuosia aikaa tässä vielä. On kuinka paljon? No aika näyttää. Mutta siis 11 polvi niin on, tässä näillä tiloilla. Niin on. Se on 1743. Pitkä historia, Voutila ratsutila. Siis mieletön historia. Niin on, joo. Mutta näitä on näitä tällaisia sukutiloja. Tietysti nykyään jo harvemmin, että seuraava polvi ei ole enää niin aktiivinen maalla asuja. Voutilan ratsutila, tämä on niin kuin alkujaan ollut ja siitä se on sitten eri polvien kautta tullut sitten, että nyt ollaan tässä pisteessä. No meillä on se 2 miljoonaa kiloa on se perunamäärä tuotanto. Sitten meillä on sopimustuottajia saman verran, eli 4 miljoonan kilon paikkeilla on se pakkausmäärä. Eli teille tulee perunaa? Meille tulee sopimustuotteille, kaikki ei omaa perunaa. Että talviperunasta on valtaosa ostoperunaa. Ja toimitetaan Innex Partnersille tuohon Espoon kiloon. Ja meillä on 3 työntekijää ja sitten vaimon kanssa ollaan molemmat tässä. Ja kesällä on sitten 3 kesätyöntekijää lisäksi. Pelto on 80. Meillä on tavallaan peruna-ala vaihdellut siinä 70 ja 90 hehtaarin välissä, mutta nyt on tällainen tilanne. Ja varhaisperunaa siitä on sitten tämä 15-20 hehtaarin, mitä on Harsunalla ollut. Mutta se on periaatteessa, se kiertohan menee vuoden aikojen mukaan, että kevät on kylvöaikaa ja kesä on sitä, kun niitä kasvatellaan. Syksy on sitten sadonkorjuaika ja talvella on sitten sitä niin sanottua kauppakunnostusta, kun toimitaan sitten pelkästään seinien sisällä. Mutta sitten päivärytmihän on semmoinen, että aamulla aletaan laittelemaan ja pakkaa perunaa tai pesemään siiloihin perunaa. Se on 3 siiloa, mihin ajetaan valmiiksi perunat ja sitten iltapäivällä pakataan ne pusseihin. Meillä on kuljetusliike, joka pääasiassa hoitaa kuljetukset, niin se sitten 4-5 aikaa saapuu tänne. Se ei kummosta käsittelyä se peruna tarvii ennen kuin se on maasta valmis pakattavaksi. Ei, se on periaatteessa koko lajittelu. Päästään tuosta. Joo. Koko lajittelu. Siitä tulee 5 kokoa, 3 kokoa pakataan. Ja sitten on optinen lajittelu, joka ottaa sieltä niin kuin vihreitä ja viallisia pois. Ja sitten on rullapöytävaihe, missä henkilö vielä silmämääräisesti tarkistelee niitä. Ja sitä pitikin kysyä, että onko siis inhimillistä tekijää sitten ollenkaan? Joo, tästä välillä tuntuu, että ei ole muuta kuin inhimillistä tekijää. Joka vaihe on tosi kriittinen. Ja vaikka on koneita, niin kaikki vaatii niin kuin jatkuvaa seurantaa ja huoltoa. Niin siis täällä tehdään ruokaa. Tuotetaan ruokaa. Joo. Sitten joka pian vaihe tai koneen pätkä saattaa olla, että se pilaa sen perunan. Eli että ei tarvitse olla iso virhe, kun peruna vaikka kolhiintuu jollain kuljettimella. Niin. Pien säätövirhe tai joku tällainen niin saattaa aiheuttaa perunaa sitten jälkiä. Ja silleen vaatii kyllä tarkkuutta joka vaihe. Minkälainen päätös sulle oli aikanaan jatkaa tätä huikeaa teidän tilahistoriaa? Ei se tietysti aika kultaa muistoja, mutta jokaisella on tietysti ne Helsingin vaiheet käytävä läpi, kun on näin lähellä. Mutta mulle se oli aika myönteinen vaihe, että jotenkin varmaan tuli aika luontevasti se, että kyllä mä jatkan tätä. En mä ikinä ajatellut silleen maanviljelijä tai joku muu. Tämä on ammatti tai yrittäminen siinä, missä huoltoaseman pitäminen tai kukkakaupan pitäminen ei tää sen kummempaa. Aamuun pitää mennä tekemään töitä ja sitten sä teet omaa työtä, niin sulla on kuitenkin
jonkun verran semmoisia enemmän vapauksia, mitä sulla on, jos sä oot ihan päivätyössä. Tässä on trukki ja tähän on kaadettu ilmeisesti tämmönen iso lavallinen nyt perunaa. Eikä me olla missään nyt vaarallisessa paikassa. Ei. Tässä on perunaa, iso perunaa. Tää ei varmaan me kauppaa. Ei, se on liian suuri. Nää menee vihannison perunajauhotehdas, niin kaikki semmonen koko, mikä ei pystytä laittelemaan, niin menee sen kautta sitten. Mikä sanoit, että se on se isoin? 60 milliä. No se on justiin varmaan. Tää on ehkä siinä, mikä voi olla just. Joo. Tää sattuu olemaan rikea-lajiketta nyt sattumoisin tässä. Tää on ollut nyt 3 päivää kylmiössä, jäähdytyksessä, 4 asteessa. Näet huomaat, että ne on kylmiä. On, joo. Ja ei tässä paljon kuorta ole. Ei, aika ohutkuorinen vielä on. Se on tänä vuonna varmaan osittain vähän ongelmakin, että ohutkuorista tulisi. Tavallaan nyt on niin loistokelit, että nyt tavallaan houkuttelee montaa nostamaan. Ja peruna on kasvanut niin pitkään, ei ollut mitään kylmiä hallaöitä eikä muita. Että Niin ei muuten olekaan, joo. Tämä on ihan harvinainen siinä mielessä. Joo. Tää lajitellaan nyt, tästä tulee 3 kokoa lajittelua. Tästä tulee 40-50, joka on semmoinen pussikoko, sitten on 50-60. Koko toinen, mitä pakataan. Ja lajittelee ja siitä ohjataan perunat tuonne pakkauskoneelle. Ja ne pakataan sitten 2 kilon, 1,5 tai kilon pusseihin ja 5 kilon pusseihin. Että irtoperunaahan on 15 kiloa ja 2,5 kilon se kontti. Perunaa, mutta kaikki pestää. Että se, ennen oli aika paljon multaperunaa, mutta kyllä se käytännössä on nykyään kaupat, mitä tilaa, niin on pestyä perunaa. Kyllä se kiinnittää huomioon se, että miten se on selvinnyt niin kuin tähän pisteeseen asti. Että onko se vihertynyt maassa, onko se paljon vihreitä, onko se tullut nostossa kolhuja. Ja sitten tietysti se, että mikä on tärkeää, niin että se on sisäinen laatu. Ai sä painat sen rikki tuohon reunaan. Niin, no niin. Kato, että siellä ei ole sisällä mitään mustaa. Eli ettei ole mikään tuholaista. Niin tuholaista. Tai sitten on tullut joku just se mustelma tai joku kasvukauden aikana helposti, jos kasvu niin kuin pysähtyy hetkeksi, lähtee taas nopeasti käyntiin kovan sateen tai jonkun muun aiheuttamana, niin sinne saattaa syntyä niin pieniä mustia pisteitä. Onko se sitten niinku... No se on tavallaan, sehän ei ole niinku miellyttävää syödä sellaisia, jos siellä on jotain marjoja sisällä. Etkä sä maistelet sen näitä? Joo, maistelen, mutta en mä näin multasia. Onko tää semmosia, mitä voi maistella? Joo, ne tuolla edessäpäin. Onko? Joo. Mennään kohta semmoisen paikkaan, missä voi maistella. Mä haluan ehdottomasti maistaa. Tässä on, kato nyt tähän tulee sitten isompi peruna, mikä voi vaikka pakata sitten uuniperunaksi. Että tässä näkee, että nämä on sitten tasakokoisia. Kyllä, se on selkeästi jo. Jos on siivillä läpi tultu vai mitä? Niin, siellä on 6 seulaa ja nämä on nyt 10 millin välein nämä perunat, mitä pakataan. Minkälainen tämä Hakalan peruna noin Suomen mittakaavassa? Me ollaan varmaan siinä, jos jaetaan niin kuin vaikka 4. niin mä luulen, että me ollaan siinä ylemmäs 4. varmaan siellä keskivaiheessa. Tai... Jos nyt ei ihan suurimpien joukossa, niin kuitenkin niin, keskisuuret ja... Joo, keskisuuret ja suurten välissä. Suomessa on toki isompia, mutta valtaosa on paljon pienempiä. Jos Hakalan peruna pitäisi jotenkin sanoa, että mikä on teidän perunalle ominaista, niin mikä se voisi olla? Se on vaikea lähteä niin kuin sanomaan, että miten se kuluttaja aina kokee, että jokainen on aina jonnekin pettynyt ja tietää, että paljon pakataan ja paljon viljellään, niin paljon tapahtuu. Onko perunanviljelijä ylpeä omasta tuotteesta tai tästä perunasta? Joo, se on varmaan sellainen, että se on suomalaisten heikkous. Se on varmaan maanviljelijöiden, mutta varmaan muidenkin. Että just eilen katsottiin sitä ohjelmaa, sitä nuorille työtä, niin siinä tuli nimenomaan tämä, että pitäisi olla niin kuin ammattiylpeyttä, joka on niin kuin kadonnut. Ei tarvitse ajatella rakentamisongelmia tai jotain muita Suomessa, niin se on se ennen ne ammattimiehet purki omaa työtä, jos huomasi, että nyt tuli tehty huonosti. Nyt vedetään silikonia tai jotain levyä päälle vaan, sinne ne jää. Niin. Ja viljelijä on sama juttu, että jos sä oot ylpeä siitä, mitä sä teet, niin sä haluat tehdä vähän paremmin. Joo. Eli se periaate, että tehdään tänään paremmin kuin eilen ja huomenna vielä vähän paremmin. Että tavallaan sellainen polku pitäisi oppia siihen, että
Niin, että se ei riitä, että peruna on ihan hyvää. Niin, että se on nyt ihan ok, tai, Niin. se on, asiakkaat on tyytyväisiä. Että mutta se on monen asian juttu aina se, että mikä se lopputulos on. Taustapeili. Perunaa menee joku reilu 60 kiloa ilmeisesti. Tasaisesti on mennyt tässä viimeiset vuodet. Suomalaiset voisivat syödä perunaa hyvää ja halpaa ruokaa. Nämä karppaajat monta kertaa sanoo, että se on niin nopeata hiilihydraattia ja tulee niin nopeasti hyvä olo, mutta Eikä se perunan ongelma nyt ihan varsinaisesti. ja ei se mun mielestä ole perunan ongelma, mutta se on tavallaan just se, että mitä muuta sä syöt. Mitä mä ainakin olen tutkinut sitä ja lukenut, niin perunan energiahan tulee pitkässä jaksossa, eikä niin, että se on niin kuin joku sokerihumala. Että se yleensä pitää pitkään sen nälän pois. Onko sen huomannut jotenkin, että tällainen niin terveyshintoilu? No en mä tiedä, silloin kun se karppaaminen oli tuossa vuosi sitten, tai koska se oli kaikkein kuuminta, niin silloin ajateltiin, että se vaikutti perunan kulutukseen, mutta jossain maissa syödään niin paljon enemmän, vaikka Englanti tai Skotlanti. Et periaatteessa Suomessahan tuntuisi, että perunaa voisi kuluttaa paljon enemmän. Joo, se on ihan totta. Joissain maissa peruna kuuluu ihan joka arkipäivä. Nimenomaan, ja se ei ole sellaista trendikästä, mitä se on muualla. Päästikö me jossain maistaa sitä perunaa? Joo, tuolla on kiven erottelija ensin, toi sykloni. Peruna menee sisään. Sieltä tulee kuljetin seinän läpi. Ja sitten kiven erottelija ottaa kivet, pudottaa pois ja peruna kiertää sieltä pesuriin. Sen jälkeen se tulee tuohon kiillottajalle, missä peruna menee semmoisen harjapesurin läpi. Sieltä se tulee sitten normaalisti tämän optisen lajittelijan kautta, missä se kamera ottaa kuvia siitä ja se tavallaan voidaan opettaa, että mitä se poistaa sieltä. Ja sitten sieltä se kiertää takaisin rullapöydälle, missä on vielä sitten ihminen katsomassa, että se ottaa kaikki, mitä sieltä on tullut vielä läpi. Ottaa ne pois. Voidaan kävellä sinne. Onko sulla aina samat kesätyypit töissä? Haluuko ne tulla innoissaan uudestaan? Saako ne perunoista tarpeeksi? Ainakin työnteosta. Töitä saa tehdä. Töitä saa tehdä, joo. Niin sitä pitää. Jos sanoin, että tämä onkin ensimmäinen suomalainen pakkaamo, missä ollaan 2 vuodessa, mutta meillä on vaan samat miehet. Välillä päivät venyy. Niin. Joo. Tässä on nyt tämä, mistä äsken puhuttiin, tämä perunan kiillottaja. Niin. Joo. Mutta tässä periaatteessa näkee, kun se peruna on pesty ja puhas. Tästä se sitten lähtee eteenpäin. Mutta nyt se syömishomma, mitä sä oot kysellyt, niin ei vielä tässä vaiheessa. Ai, miksi? No, sulla on työpäivää jäljellä. Nää pitäisi huuhtasta. Tarkoittaako sitä, että menee vatsalöysille? Sitä mä pelkään toimittajalle käy sille. Meneekö se ihan varmasti vatsalöysille? Ei, mutta todennäköisyys on siihen. Eli nämä on kuitenkin puhtaita, mutta perunahan normaalisti aina keitetään. Eihän raakaperunaa hirveästi syödä. Ja jos raakaperunaa syödään, niin pitää varmistaa se tietysti, että se on ihan puhdas. Eli Lasse Hakala et anna minun syödä tästä? En tässä vaiheessa vielä. Katsotaan myöhemmin. Tästä peruna lähtee sitten menee siiloihin tai suoraan pakkauskoneelle. Joo. Siinä on 3 siiloa ja 2 pakkauslaitetta. Älkää syökö raakaa perunaa. Joo, ei. Joo, ja tosta se nousee ylös noita liukuhihnaa pitkin ja sit se meneekin pussiin jo melkein. Joo. Siellä pojat siellä asennetaan nyt semmoista uutta materiaalia ja tehdään koeajoa. Mä joudun vähän ole yleismies, että tässä on nyt, nämä pojat pärjää kyllä keskenään täällä, mutta pitää olla aina joku, joka katsoo kaikkien perään. Teillä on syyskuun aikana alkamassa perunan nosto. Minkälainen juttu se sitten on? Se vaatii 2-3 koneen päälle ja sitten kuljettaja ja sitten yhden, joka ajaa kuormia varastoon. Aika usein tehdään kyllä niinkin, että aamupäivän nostetaan iltapäiväksi tullaan pakkaamaan. Joo. Nyt tässä sadonkorjuuvaiheessa. Että sitten siinä vaiheessa, kun nähdään, että pitää painottaa enemmän sadonkorjuuta, niin sitten nostetaan pelkästään, että sitten pienempi porukka pakkaa. No joo. Jää, kato sitten tämmönen maata.
Ja Hassit ollaan tuotu tänne tuotantotyle on ihan yläosastolla ja nyt lähtee nyt perunat sinne alas. 16 vaakaa. 16 vaakaa ja se ottaa yhdistelmiä eri vaakoista. Se pääsee sitten mitä enemmän periaatteessa on niinku vaakoja, niin sen tarkemman työn se tekee. Eli tässä alhaalla kun on se kone, joka katsoo sen, että pussi on oikeassa paikassa, oikeassa kohdassa, niin niistä vaaoista tulee sitten oikea määrä pottua. Mutta nyt tossa siellä on kaksi tuommoista välisäiliöä tuolla hihnojen alhaalla. Ja siellä on jo perunat, punnitut perunat. Ja tällä päästään, tässä on tavallaan niin kuin, tuossa on toi valkoinen toi kaulus, mikä kääntyy. Joo. Niin, tässä on 4 kuljetinta näistä, niin tässä päästään niin kuin isoon nopeuteen. Tässä päästään niin kuin 80 pussia minuutissa. Mitä? 80 pussia niin, minuutissa? Niin, että nopeammin kuin sekunnissa 1 pussi. Että normaalistihan pakataan jotain 4, 5 tai 50, mutta se on aika vauhti. Lasse Hakala Hakalan perunasta Ahviolta on Taustapeilin haastattelussa. Mitäs muuten viljelijä itse valmistaa perunasta? Nyt lähdetään haastattelemaan Jaanaa. Saa vähän tarkemmat tiedot. No siis meillä syödään ihan tavallista arkiruokaa, ainakin semmoisen, mikä nyt on sitten itse tottunut kotona, mikä on arkiruoka. En mä nyt sitten osaa sanoa, että minkälaiset perheet tänä päivänä, minkälaista ruokaa ne syö, mutta nyt tuolla on lihasoppaa tehty ja mä teen sitä vähän reilumman satsin, koska keitothan paranee aina seuraavan päivään ja sitten se seuraavan päivän ruoka on jo tavallaan siinä valmis. Ja samoin on sitten, jos sä teet vaikka perunamuussia, niin kannattaa tehdä aina tuplamäärät, koska seuraavana päivänä sitä voi sitten jatkaa uunissa hyvin, vaikka jauheliha ja sipulin kanssa paistettuna. Että kyllä niin kuin arkiruoka on ihan tämmöistä peruskotimaista ruokaa. Sitten sinne mahtuu 1 makaronilaatikko ja pastaa tyttärelle, tarvitsee vähän nopeampaa ruokaa ja tämmöistä näin. Että mä luulen, että ainakin semmoinen, mihin mä oon kotona niin kuin tottunut ja sitä on niin kuin jatkettu. Perunasta tulee siis ihan ympäri vuoden kaikenlaisia hyviä ruokia. No siis kaikkia hyvää tulee. Että totta kai sitten keväällä voi olla, että ennen kuin sitä varhaisperunaa saadaan ja sitä suomalaisten odottamaa herkkua, niin sitten se perunalaatu pikkasen kärsii, mutta aika pitkälle tuonne heinä-elokuulle päästään niin kuin hyvällä kotimaisella perunalla. Ja aina kannattaa sitten ottaa sieltä kaupan pakastealtaastakin jotakin. Jos haluaa nopeata ja helppoa, niin sitten ainakin kevättä kohden, niin sieltä sitä löytyy niin kuin apua siihen arkeen. Yle.fi